Good morning. Rakas, on ihana herätä sun kanssa. Mä tiedän. Kello on jo paljon. Mä oon käynyt suihkussakin. Meillä on maailman oudoin suihku. Se tulee sieltä katosta. Sinisin ekasta pystyy valita mistä Siis niin, mutta se on silti, se tulee seinistä ja katosta ja kaikkea. Sitten mäkin laitan sille, että se tulee sit käsisuihkusta, sit se alkaa tulla seinästä jossain vaiheessa yhtäkkiä. Ootko käynyt suihkussa vielä illalla? Ei joo. Mä olen tottunut nukkuu. Sä olit tässä hereillä, kun mä kävin suihkussa. Ai. Mitä? Hei Aino. Rome is calling. Meillä on kiva päivä tiedossa. Turistijuttuja. Yay! Come on. No kisses, no. Yes, kisses. No. Me lähdetään vähän puistoon ja kattoo vähän Kolosseumia, kun pikku Aino ei ole ikinä nähnyt sitä. Come on, my love. Mä oon ihan superruskea taas. Siis kato, mä oon ihan superruskea. Mä oon niin ruskea ennen suihkuu. Aina taas vähän levitteli mulle itse ruskettavia. Teki musta humppalumpan jälleen kerran. Mut joo, me saavuttiin eilen vähän Roomaan, vähän yhtäkkiä pieni äkkilähtö otettiin ja tosiaan tehdään molemmat täältä matkavlogeja, eli ensimmäisen päivän tai ton illan niin voi tsekkaa Ainon kanavalta. Ja tänään jatketaan mun YouTube-kanavalla, tehdään tämmösiä my dayta ja joo, tästä tulee hauskaa. Time to get up! Lazy head. Meidän suihku siis on silleen, että sen saa tulee tästä seinästä tai tuolta katosta tai tosta. Ja siis tää on vaan niinku tosi leveä, mutta on ihan super kapea. Että tässä ei niinku yvät mäkään meinaa mahtuu seistä. Tässä me just mietittiin, että vähänkin isompi ihminen, niin ei sit yli mahu tohon suihkuun. Oh well. Vaan. Shit, pitää vielä mun döddukalle. Joo, sun kulmakarvainen. Ai niin, kulmakarvat, mä unohdin muuten ne. Ja toinen näyttää, että tulee. Ai niin joo. No muuten oikeesti unohdin. Siis kyllä mä peiliin katoin, mutta mä unohdin mun pitää tehdä vielä kulmakarvat. Mitäpäs ei sinne kulmakarvainen? Eikä naama loppuun. Siis sun mielestä oikeesti olisi parempi, että mä lähtisin täältä tukalla. Joo. Ilman kulmakarvoja. Niin. Mieluummin kun kulmakarvat on laitettu. Oletkohan siisti jopa silleen. No itse asiassa ei se nyt oo superpaha. Tää on tää mun föönattu pehmä. Tuossa toinen kulmakarva on. No on tää tukka vähemmän, näitä jotain noita akalta oikeesti. Yeah, always. Oh well. Jatkuu. Lähdetäänkö tähän suuntaan tänne portaille päin? Koska siis tuollahan on vaan se puisto, niin... Okei, no joo, ehkä mä en kysy sulta mitään. Eli me tarvitaan aamupalaa, mä oon tosi nälkäisiä ja meistä on jo tosi kiukkuisia, ei toisillemme, mutta me hotellin respalle. Me vaan suoraan syömään. Niin, siis silleen me halutaan vaan syömään, mutta me tarvitaan ruokaa. Niin nyt me ollaan tässä espanjalaisten portaiden kohdalla. Mikä tuntuu olla niin kesässä ja kaikki muut on tälleen fyysisesti pukeutuneita? Siis täällä on niinku oikeesti jengi, siis täällä on niinku melkein 20 jo tälleen 10 aamulla. Tänne menee yli 20. Jengi on täällä niinku talvivaatteissa ja pipoissa. Mä oon niinku sandaaleissa ja kesämekoissa. Siis tää on niinku suomalaiset täällä. Mut joo, nyt tarvii oikeesti aamupalaa ja mä tarvin kahvia. Mennäänkö sinne missä on nyt pikkuravintola? No mennään tonne noin. Noniin. Aina on jo sanonut tossa, että Sini ei renttyjä, ei renttyjä. Ei. Grazie. Grazie. No niin, nyt on aamupala. Meillä on niin nälkä, niin me tultiin yli ekaan paikkaan. Vitsi, täällä on lämmin muuten. Täällä on oikeesti lämmin. Täällä on oikeesti ihan. Tää oli mitä me haluttiin. Me haluttiin takas kesään sitä. No on tää nyt onneksi muitakin, jotka jossain sortseissa työpaidassa. Sitten laittaisi tänne. Eli tosiaan tää on Villa Borghese -niminen puisto. Mä oon täällä monesti aiemmin, tai itse asiassa joka kerta kun mä oon Roomassa. Mä oon täällä kaverin kanssa piknikillä ja sitten parikin kertaa käyty soutaa semmosella Tekojärvellä, mikä on ihana, se on patsaita ja kaikkea, niin mennään nyt tsekkaa vähän sinne päin. Niitä on ihan meidän hotellin vieressä, niin me sitten ajateltiin, että tullaan nyt aamupäiväksi vähän käppäilee tähän ja sitten mennään tonne kaupungille päin sitten iltapäivästä. Onks karuselli? Oi, ihana. No siis mähän oikeesti en tarvitse karttaa Roomassa. Mä muistan kaikki ulkoa, mä muistan tien nimet, mä tiedän kaikki paikat, niin mehän siis vaan niinku mennään mun ulkomuistiin, niin siis ihan joka paikassa mä niinku, mulla on jo tyylin kuvia kaikista paikoista ja mä sit Ainollekin, jo tästä mä oon mennyt, tossa kahvilassa mä oon käynyt, ton pihalla on tollasia ja
Tää Rooma on mulle niin tuttu paikka, koska mä vaan rakastan Roomaa. Mä voisin tuoda tänne aina uudestaan. Mä otin vähän tämmöisessä labyrintissä, ottaa ainoassa asukuvia. Sitten me mennään ton museon portaille katsoa, jos musta sais. Mä en yhtään asukuva fiilistä. Ai se on pakko, kun tänne tultiin ja nätti mekka päällä. Täällä me mennään Roomassa. Honey, come, please. Tää on tää koroilla pompia. Kerrankin näin päin. Kelaa! Aina mulla on korkkarit ja sulla ei oo. Ai. You're fucking Rome. Eternity later. Tultiin käymään hotellihuoneen. Me vaan pyörittiin. Tultiin tosta puistosta tosta vierestä vaan tänne ja vaihdetaan vähän vaatteita. Mennään sit lounaalle ja syömään. Aina tekee mulle söpöä tukkaa. As always. Joo. Ainakaan kiva reissailla, kun aina laittaa mun tukaan. No niin helppoa. Otettiin vähän kuvia vielä tuossa matkalla ja käppäiltiin tähän, mutta ajateltiin, että vaihdetaan vaatteet ja sitten me lähdetään tonne Colosseumille ja Forum Romanalle päin. Ja pitikö me jotain muutakin käydä tuossa kattoo? En mä tiedä, mä mietin nyt sitä ruokaa vaan mistä Joo, mutta nyt meille tuli oikeasti kyllä jo nälkä. Tuo on vähän lounaan tarve, että kello on jo puoli 3. Oho. Pyörimään vähän turistijuttuja. Mitä muuta sitten? No ei me oikeastaan muuta. Meillähän oli suunnitelmissa nyt, että me käydään kattoo noita näin. Ja lisää kuvia. sit varmaan taas vaan istuskelee johonkin ja syömään illalle. Et aika chillisti vielä tänäänkin, että ajateltiin huomenna herätä aikaisin. Mä oon taas valmiit lähteä. Oot sä valmis? Okay. Time to go eat food. Mun tekee mieli taas pastaa. Älä viitä. Siis mun tekee ihan vitusti mieli sitä samaa pastaa. Pestopastaa. No niin, nyt me tullaan tähän espanjalaisten portaiden aukiolle taas. Mihin päin me mennään, koska tossa on nyt vaan niitä shoppailukatuja, että ne raflat on kanssa taas tossa, tai sit jos me halutaan kävellä vähän pidemmälle, mut kuin nälkä meillä on, että... Eli tää on siis nyt me ollaan Piazza di Spagnialla. Espanjalaiset portaat olisi niinku tuolla ja sit siinä on se Trinidad de Monti. Me varmaan huomenna vähän pyöritään sitten tässä alueella enemmän, niin mennään nyt aika lailla suoraan sinne. Kävellään Via del Corsoa tonne Colosseumille. Oikeesti me katsotaan just tossa viereisessä pöydässä on niin hyvän näköinen seafood pasta, eikö siis pizza siis. Tää näyttää niin hyvältä. Mä nyt ei saa sotkea, kyllä mulla on valkoinen mekko päällä. Hyvää ruokaa haluan. Mä oon ruokaa ähkiä. Mä oon vähän semmonen päikkärit, ois ollut ihan hyvä tää. Niin, mitä päästään. Oli hyvän näköisiä. Ehkä. Joo, nyt lähdetään. Tässä on muuten tää Via dei Condotti aina, missä mä sanoin, missä on kaikki noita kalliit liikkeet kanssa. Eli tuolla on toi espanjalaiset portaat toisessa päädyssä. Ui, ihana aurinko nyt. Joo, lähdetään käppäilee vaan Via del Corsoa sinne päin, niin... Näet Colosseumin ekaa kertaa! Via del Condotilla on siis tosiaan kaikki näitä ökyliikkeitä ja toi Via del Babuino on toinen niistä. Ja sitten me kävellään semmoista Via del Corsoa pitkin, missä sitten on kaikki Zara ja H&M ja tollasia, niin huomenna me mennään sitten siihen shoppaan, me vaan kävellään se tonne. Mikäs tän paikan nimi olikaan? Tää on niinku ainut paikka, jonka nimeä mä en tyyliin muista, kun tää on joku Il Emanuel Vittoria Monumento Nazionale tai joku tällainen siis, eli tosi pitkä nimi. Mä en oikein saisi tiedä ihan täysin mikä tän rakennuksen niinku tarkoitus on. Mikä tää niinku on? Ei vaan siinä, siis eikö sä muista? Ai niin, joo. Ei man teille toinen Padre della Patria. Ei se itse asiassa oo toi rakas. Eikö se ollut? Sä sanoit sanot tommosen. Eikö se oli se Monumento Nazionale? Jotain Vittoria Emanuel enemmänkin. Niin. Joo, siis toi on varmaan vaan ton jäbän nimi. Hyvä yritys Aino! Mun piti saada videolle, että sä mukavasti muistaisit sen ja sit sä sanot sen väärin. Oh. Noniin, mä ollaan tää huipulla. Huipulla tuulee. No ei oikein. Joka paikassa. Mä oon just sanottu. Tää vaan tuuli vittuilee meidän asukuville. Tässä nyt joku random dude ottaa Lokista kuvaa. Siis me ollaan Jennylle laitettu useamman kerran tällä viikolla. Nyt on hyvä olla ja se mielestä on niin hauskaa, että me kirjoitetaan toi aina. Kun mä otin saunassa, mä otin nyt on hyvä olla. Jenny on vähän repeille meidän jutuille. Because we are hilarious. We're so funny, I know. Täällä me vaan
vaan mennään. Siis, tää on aika tylsin video, mikä meillä on ikinä aina ollut. Vaihtuu vaan maisemat. Niin, siis meillä on tosi vaan semmonen levollinen ruokalepo. Me puhuttiin just, että tekis mieli jätskiä. Siis me ollaan dallailtu vaan rauhassa täällä ikuisuuden. Me ei edes kuvata video. Me just sanottiin, että me ollaan otettu niinku ennätys vähän myös valokuvia, kun me vaan otetaan jotenkin super chillisti nyt. Tää ei oo mikään kärjistetty blogimatka, että koko ajan. Ei niin, Siis me sanottiin, että ei oo mitään hienoja ruokailuja tai mitään koko ajan paikasta toiseen. Me oikeesti vaan mennään täällä ihan täällä vaan kävellään pitkin mestoja. Mutta tosiaan nyt ollaan Forum Romanolla, eli tää on tätä antiikin Rooman, mikä nää on ruins, miksi näitä sanotaan? Ruins, niinku silleen jäänteet. Eiku siis, no ihan sama, mä en jaksa miettiä, kyllä te tiedätte mitä mä tarkoitan. Pyöritään tässä matkalla Kolosseumille, niin mennään tätä pääkatua, täällä on vähän auringonlaskun aikaa jo. Aina jos sanoo, että nää on oikeesti ollut jonkun koteja joskus, että joku on oikeesti asunut täällä. Me ollaan ihan historiasta puhuttu täällä. Siis ainakin se 2 minuuttia tässä päivässä. Nyt mä aloin miettiä, että vitsi korkkareilla on Mä mietin ihan samaa vaan silleen, että onneksi ei oo nyt korkkareita, tää on niinku supermukula kivi. Silleen sekuntia historiaa. Älä niin vaan silleen niinku hetken kuulostimme fiksuilta ja sit toi vaan silleen vitsi täällä, et onneksi ei oo korkkareita enää. Miten aikoinaan kävit korkokengillä? Älä. Joo, aina jos naurattaa mun objektiivit vähän huonosti, että mä jaksa vaihtaa koko ajan. Tää on helpompi pitää kameraskin, kun tää on iso. Mut sitten kun mä nyt haluan ottaa tuon 50 millisellä, niin toi vähän on tossa. Toivottavasti ei tipa. Onko se joku kirjoittamaton sääntö, että kaikki ne ihminen, joka tekee aina noita, niillä pitää olla jotain super electro dance music kisoimassa? Ootko ikinä kuullut, että kukaan noista niin olisi jotain normimusaa? Niin, tai edes jotain normihittibiisejä, niillä on aina jotain tämmöstä tums. Ehkä se on semmoinen, että yleisö lähtee messiin silleen, yes, you can do this. Ja se varmaan itekin Ehkä se on, menkää katsoa netistä, ehkä se on todistettu juttu, että tollanen musa saa ihmiset ostamaan enemmän tai lähtee niinku haippaa sitä. Yeah! Niin, mutta kun ne alkaa silleen haippaa ja sitten on silleen, että okei, nyt me pistää rahaa tähän. Tässä on mies, joka siis keksi Caesar-salaatin. Voitte olla siitä hyvin ylpeitä. Otetaan häissä kuva. Siinä silloin kännykkä, näettekö te? Käsi oli tuommoisessa ojossa, silloin kännykkä kädessä, jos on tekstaamassa, että hei, mä keksin sairaan hyvän salaatin. Ja silloin hame. Mitä sä ton auringon siisistä tulemaan, mutta ei se nyt oikein tuu. I fail, I try, but I fail. Tulee paljon Paskakuva siinä. Oli oikeesti paskasta. Onks toi yksi säpä aina? Ihana pää. Se on ehkä vähän pitkä tukka. Kukaan muu säpä. Klikkaa meitä, mitä aina sanoo loppuun. Klikkas oli silleen, mun iso Timatti varmaan vähän sattuu niitä. Varasta sormusta, se voi vähän satuttaa. Vittu, mikä kommentti. California. Ja from California. Ei me näytä yhtään kalifornialaisia. Miltä tavalla me näytetään? No, we're from Finland. Eli tässä on Kolosseumi. Mä oltiin menossa metroon ja mä olin vaan silleen, että varmaan kuvaa vähän videoakin. No siinä se on. Minä ja Aino ja Kolosseum. Nyt tulee sun toivottuja biisejä. Mut taas. Tää on tämmöstä hypetysmusaa. Eli tosiaan tää Roomassa, mitä myös Ainoilkin sanoin, niin täällä on kaikki siis ihan super lähellä, että niinku kaikki kolosseumit ja nää on ihan niinku tossa pääkatujen vieressä tai silleen, että kävelee tosi nopeesti. Et kyllä niinku jengi varmaan saattaa ajatella, että ne on niinku oikeesti vähän niinku kaupungin ulkopuolella tai kauempana, mutta siis oikeesti täällä on kaikki ihan super lähellä. Roomassa pystyy kävellä oikeesti paikasta toiseen. Tavallaan metron vaihtaminenkin tuntuu vähän turhalta, koska ei tässäkin oikeesti mene joku 10 minuuttia taas tohon ihan keskustaan. Mikä sun nimi on? Henri. Henri toi pyytää yhteiskuvaa. Totta kai. Otetaan. Toinen kundi siis, ton kaveri tuli pyytää, että voiko se niinku englanniksi, se on italialainen tai jotain, niin että voiko mun kaveri ottaa kuvaa. Että se on teidän fani. Sitten me oltiin eka silleen, että kun kundit saattaa täällä tulla pyytää vaan yhteiskuvaa. Sitten se alkoikin puhua suomea, sit se kattoo meidän videoita. Ihanaa. Terkui Herille. Ihanaa kun tuli sanoa. Vähän random. Uinut Ainulle vähän rakkalaastariin pikkuvarpaisiin. Mä oon yllättävän vähän kävelty. Tuntuu, että mä oon kävelty koko päivä, niin siis vaan vajaa 15 000 askelta. Oikeesti tosi outoa, koska mä kävelen ton Suomessakin helposti niin päivässä. Tai siis on nyt melkein joka päivä kävely ainakin. Niin musta tuntuu, että tänään on kävelty koko ajan ja ihan sikana. Missä me olla? Mitä me ollaan tehty?
Silleen, milloin mulla aloitetaan paikaltaan. Niin, älä, mä oon koko ajan kävellyt. Niin, se on kun me syödään. Sitten mennään vielä hotelliin ja tehdään vähän töitä, me tehdään postauksia. Sitten syömään ja viiniin. Aamupalaksi, päivälliseksi ja illalliseksi. Mä en ottanut aamupalalla. Score! No sitten. Itsehän en käytä alkoholia ollenkaan. Vain lomalla ja vain lasillisen kerran. Kyllä. Killitysti. Kyllä. Yhtäkkiä! Siis mä laisin tän purkan pois. Eikö tossa on roskis? Mä oon miettinyt ihan sikakauan. Mä sanon se, missä niitä roskiksi oot haluu purkan pois, niin ei viitti luontoa. Miksi mun Suomi toimi yhtään? Mitä se tarkoittaa? Mikä on litter? Mikä on litter? Niinku roskata. Niin. Tää on niinku siis supersiistiä kuunnella, kun mä puhun täällä videolla, kun mä en muista puolikaan sanoin. Mä tykkään miten taas tällaista historiallista kaikkea kumpikaan ei oo silleen, että pitäis ottaa järkkäreitä kuvia. Me ei saa miten ollenkaan kuvia. Eikä me unohdetaan kuvata videokin. Me vaan jallaillaan ja jutellaan tää. Laatuaikaa vai just the two of us? Ei hele. Taiske mun paljon nää maksaa? Real marbles. Hei rakas, toi ynkä. Tule pieni. Mä oon kävelty ihan ennätyshitoa sit ennen kuin Ainon varpaisiin sattuu, vaikka laitettiin rakkolaastari, niin ihan just ollaan hotellilla. Kyllä, ihanaa. Joo. Joo, tultiin hotellille, tein vähän blogipostauksen tässä, vähän aletaan laittautua, että mennään syömään vähänkin aika rennosti taas tänään, mutta mä tein just huomiselle. Meillä on date night, niin vähän johonkin Aino kattoi jonkun kivemman raflan niin varauksen ja oli muuten super helppoa. Se oli vaan what name? Rossi. Okei. Sitten se, okei. Onko tää oikeesti näin kylmä nyt? Hurr. No vähän. Mitä vittua? Miten voi oikeesti olla niin superkuuma niin jossain keskipäivällä näin kylmä illalla? Noin. Meidän pitää huomenna lähteä mekoon, jos me tilataan kyllä taksi. Mä en vittu siinä mekossa tällaisessa kylmyydessä kävele. Joo. Niin missä päin? Onko sulla nyt kartta siinä vai? Anna se tänne, mä katon. Kävelään nyt eka tässä. No kummatkin on melkein exact samoissa paikoissa. Työnnetään. Hello. Do you have a table for two? Yeah. Okay. Meneekö se erikseen tai Onko tää oikeesti nolla, että me syödään vaan jotain tomaattikastaa joka päivä oikeesti täällä? hei, se on niin hyvää. Se on niin hyvää oikeesti. Mun vatsakurni ihan hirveesti. Aina piti lähettää toi takas, koska siinä ei laitettu parmesaani niin paljon, että sitä melkein oksitti, kun se ei voi syödä juustoa. Nyt hävettää, mut kun siinä, siis kyllä se pitäisi kysyä erikseen, kun ei se lukenut siinä tai mitään. Ja on oikeesti aika paljon. Joo, se on vielä tämmönen, se siellä sulaa, niin se ei oo enää siinä päällä. Se on siellä kaikkialla. Mut syössä kato, kun ei kun Saanko mä syödä? syödä, niin mut on vaan paha mieli, jos sä et Siis mä oon niin nälkä puhumaan. Oikeesti mä juon tätä viiniä vai? I'm so sorry. syö vaan. I'm so sorry. So hungry. Mutta on hirveetä. Siis mä vihaan parmesanijuustoa, kun mä kyllä eka silleen, että mä oon että okei, no yritetään vaan vältellä sitä. Se niin kun spagetin tuoksu tuli ja se parmesanin tuoksu tuli sen mukana, niin mulla tuli semmonen pieni, mulla tuli semmonen oksennuksen, tiiäksä, nousi melkein kurkkuun, koska mä vaan vihaan parmesani yli kaiken, siis mä en vaan kestä sitä. Se on semmonen, että jos pakottaa mun syödä, niin mä en varmaan pystyisi nielasemaan sitä, vaikka maksaisi kuinka paljon rahaa. No juusto. Mut se on jotenkin, se on niin vahva. Se on niin semmonen, en mä tiedä mikä siinä on. No mutta, syö vaan, mitä maistuu? Mulle tulee niin paha mieli tästä, kun mä syön sun eessä, että mä oon hirveen nälkä ja sit mä tiedän, että sullakin on. It's okay. Do you have salt and pepper? Yeah. Thank you. Ainoa hävettää. No, mutta et sä tehnyt mitään pahaa, koska se on ihan totta, että kyllä se yleensä kysytään erikseen. Harkitaan, se on niin noloa. Ja mä vois sanoa sitä, vasta jos me tehdään se, niin me voidaan myöntää se. Niin okei, jos me ei tehdä sitä, niin ei voi laittaa tätä. Oh my god. Eiks meillä ole hauskaa kumminkin? Meillä on ihan sikahauska ilta. Me ollaan tässä vaan juoruttu ihan sika pitkään. Ja me naurattaa tää meidän viini, koska kaiken sieltä omenan mehuu. Ja me vaan tulee vitunmoiset hikatukset tästä. Ja... Ei pysty. Joo, mennään. Lähdetään. Joo, ei ole parasta viiniä.
Onneksi on päivän kallista. Et onneksi aina laittaa tuplarakkalaastarit, kun mä vois kävellä hitaasti, kun tää on niin kylmä. Siis meillä on ihan siis tää, miten voi olla päivällä niin lämmin ja ilman niin kylmä? Eilen illalla ei Siis me vaan juostaan. Okei, nyt meidän pitää myöntää se, mitä mä oon menossa tekemään. Ei. Siis eilen Ainan videolla, Ainan siis Rooma Part Oneissa, me syödään. Ja sitten me syödään toinen. Me osaan jälkkärit ja syödään päätterit. Nyt me syötiin tuolla pastat. Me jäi niin nälkä, että me mennään sinne samaan paikkaan. Me saatiin eilen syömään sitä tosi hyvää pastaa. Kun se oli niin hyvää, sai parempaa kuin tuossa. Se on niin hyvä. Se on 9 euron pasta, se on tosi hyvä. Se on Siis 9 euroa! Ja se on niin hyvää. Ja siellä on niin hyvät jälkkärit. Niin nyt me ollaan menossa takas sinne. Ja me syödään siellä. Mä otan puokki. Joo, siis katsotaan. Se on niin noloa, me vaan syödään. kotona hirveen fit life. Ja sit vielä jotain ja sit eilen mä valitin sit mun vatsakivussa. Ja silleen niinku, nyt me mennään vattaan vähän lisää. Armeija poikia. Oikeesti mulla on kylmä, kun mä kävelen. Siis on ihan vitun kylmä oikeesti. Niin. No siis okei, ehkä, no siis eilen illalla oli kyllä lämpimämpi, ei ollut näin kylmä. No siis mä olin teepaidassa ja tässä nahkatakissa. No niin aina. Liikaa. Mut joo siis... Mitä niinku nolokin katos, ne varmaan kuulikin sen. Eli... Tuli syömään. Ihalliselle me ei ole käyty vielä missään. Joo. Eli me tilattiin vähän, mut vaan puoliksi pasta. Jälkeen on vielä kattamatta. Mut iltapäivästä nuorista, paitsi tänään lauantai-ilta. Lähdetään nyt liikkeelle siitä, että kello on 10:30 ja me ollaan nuoria. Niin minkä takia me mennään hotelihuoneelle? Sinne mä oon nuori. Ooma. Me kelattiin, että toi varmaan silleen, että miksi toi eiliset muijat, jotka tilas 2 annosta, tilaa yhtäkkiä vaan niinku puolikkaan. Ne ei varmaan ymmärrä, että mä oon syömässä jostain muualla. Grazie. Part 2. Mä oon niin läskeitä reistä ihan tajutonta. Vacation, Koska 2 pastasta ei tunnu täyteen. Älä. Grazie. Why are you making this stuff? Pizza Italia. No, it's not Italian at all. Grazie. Yes. Yes. Bye bye. See you soon. See you tomorrow. Korjas vielä, mut see you soon. See you tomorrow. Home sweet home. Paljon kello muuten on? Tultiin hotellihuoneelle. Meidän piuhakasa. Ja Aino ja minä mennään kaikki nukkumaan. Ja huomenna Aino taas kuvaa vlogiin, niin Uina Aino-kanavalta sitten tuossa seuraava Rooma-vlogi. Voitte tsekkaa sieltä. Me ruvetaan nyt koisiin. Hyvää yötä maailma. No niin, Aino tee. Hyvää yötä. Huomiseen.